Tämän illan aiheeksi semmoinen kuin Jumalan rakkauden kaipuu. Ja noustaanko ylös tässä vielä kaikki? Kaikki, jotka voivat, niin noustaa ylös ja rukoillaan, että tämä sanoma saa koskettaa kaikkien meidän sydäntä. Tähän Jumala haluaa sillä tavalla puhua meille, että se sanoma menee sydämelle, ei päälle, vaan sydämelle. Herra, kiitos siitä, että sinä itse liikut henkesi kautta meidän keskellä. Herra, me todellakin haluamme, että sinun henkesi liikkuu täällä. Ja Herra, läpäise oikein meidän sydämelle. Se sinun viisautesi ja sinun rakkautesi virta, joka on täällä meidän keskellämme. Ja sinä itse asut meidän sydämissämme, sinä joka henkes kautta täällä toimit. Herra, kiitos siitä, että kiitos pyhästä hengestä. Kiitos pyhästä hengestä, joka on Jumala maan päällä. Kiitos Herra siitä, että sä voit tänä iltana täyttää voimallasi ne, jotka kaipaa sun läsnäoloasi. Täyttää rakkaudellasi ne, joilla on rakkausvajetta elämässään. Paranna Herra ne, jotka kokee, että nyt on särkyjä kipuja, nyt on suuria vaivoja. Anna heidän kokea, Herra, anna se usko tänä iltana, se usko, jonka Jeesus sinä vaikutat, se, joka parantaa, joka tekee ihmeitä. Kiitos Herra, joku kokee olemassa sidottu jollain elämäosa-alueella, ja hän kokee, että hän ei ole vapaa. Niin kiitos Herra siitä, että tänä iltana anna yliluonnollinen vapaus. Niin kuin galattalaiskirja sanoo, että vapauteen Kristus vapautti teidät. Älkää antako sitoa itsenne uudelleen orjuuden ikeeseen. Herra, me haluamme uskoa siihen, että me ollaan synnytty vapauteen. Että se on meidän asemamme, meidän sydämemme on vapaa. Että me olemme sinussa vapaita. Auta meitä katsomaan ja näkemään se vapaus, joka meissä jo on. Auta Herra meitä siirtämään oikein katseemme pois siitä omasta lihallisesta kurjuudestamme, joka kuuluu ristille ja joka on ihan totta. Mutta silti Herra, sinä oot tullut ja luonut meidän henkemme uudesti. Ja se on sinulle kelpaava ja me iloitaan siitä. Kiitos Herra siitä, että todella auta jokaista täällä olevaa näkemään oma arvonsa Kristuksessa. Sinä todellakin maksoit täyden hinnan meistä ja se on valtava hinta. Ja nyt me saamme olla sinun omiasi, Jumalan lapsia, valtava arvo korotus, olla Jumalan lapsi, taivaallisiin asetettu. Kiitos Jeesus siitä, että sä tulet tänään täyttämään sitä rakkauden kaipuuta, mitä mä uskon, että monilla täällä on. Koska sä annoit tämän aiheen tätä iltaa varten. Kiitos siitä, että Herra, et kuule yhdenkään ohitse Jeesuksen nimessä. Aamen, istukaa vaan, olkaa hyvä. Onko sulla rakkauden kaipuuta? Mietipä sitä tämän puheen aikana. Ajatelepa sitä, että ihminen luotiin rakkauden ilmapiiriin. Ihmisen sydän ei ole tyytyväinen koskaan missään muualla kuin siinä ilmapiirissä, mikä oli alunperin Edenissä. Täällä ensimmäinen Mooses, toinen luku, jakeet 8 ja 9, täällä sanotaan näin. Ja Herra Jumala istutti paratiisin Edeniin itään ja asetti sinne ihmisen, jonka hän oli tehnyt. Istutti paratiisiin. Paratiisi tarkoittaa suojattua aluetta. Aluetta, joka on turvattu. Aluetta, missä ei ole vihollista. Eden tarkoittaa mielihyvää. Paikkaa, jossa kaikki oli hyvin. Tänne ihminen on luotu ja ihminen on tyytymätön aina, kun ihminen on tästä ilmapiiristä ulkopuolella. Aina on tyytymättömyyttä. Ja Herra Jumala kasvatti maasta kaikenlaisia puita, ihania nähdä ja hyviä syödä, ja elämän puun keskelle paratiisia, niin myös hyvän ja pahan tiedon puun. Mä oon ajatellut sitä, että mä en tiedä, miten sinä koit uudesti syntymä ja sen hetken, kun Jeesus tuli sun elämääsi. Mutta monet on kokenut silloin voimakasta Jumalan läsnäoloa. Juuri silloin sinä uskoon tulon hetkellä. Ja mä ajattelin tällä tavalla näin, että Jumala antoi silloin monien kokea vähän sitä paratiisin ilmapiiriä. Millaista on ollut siellä paratiisissa? Aivan samalla lailla apostolien tekojen toisessa luvussa, kun pyhähenki laskeutui helluntaina, niin silloinkin tuli sitä paratiisin ilmapiiriä. Ihminen sai vähän kokea sitä, mitä hän menetti silloin siellä paratiisissa.
Mä muistan kanssa oman uudesti syntymisen ja sitten kun mä sain kokea Jumalan antaman henkikasteen ja sain kokea, miltä tuntuu, kun Jumalan henki on voimakkaasti läsnä ja miltä tuntuu se, kun kaikki semmoinen epäilys haihtuu siinä hetkessä ja saa oikein kokea, että hei, tämähän onkin totta, kun mä oon antanut elämäni Jeesukselle, niin tämä onkin totta. Että kaikki semmoinen epäilys haihtuu siinä hetkellä ja mä ajattelin, että vau, tämä on mahtavaa ja sitten sitä kesti viikon ajan ja mä menin vielä tyhmänä, innokkaana, uskovana sanomaan, että hei, mä oon tämmöistä saanut kokea ja eräs saarnaaja sanoi, että ota vaan rauhassa, kyllä se ohi menee. Mä ajattelin, että ohi, miten niin ohi, en mä halua, että se menee ohitte. Mutta hän oli valitettavasti oikeassa, se meni ohitse viikon kuluttua. Mutta mä ajattelin näin, että sen jälkeen, että joo, tämä on varmaan jotain, mitä Adam ja Eeva, pikkusen sain kokea jotain, mitä Adam ja Eeva sai kokea, kun olivat langenneet syntiin. Ja heidät karkotettiin pois siitä rakkauden ilmapiiristä. Niin monta kertaa on myöskin meidän kohdalla ihan samankaltainen tilanne. Me saadaan kokea Jumalan läsnäoloa, mutta sitten kun me mennään maailmaan, missä vaikuttaa tiedon puu ja tieto, niin siellä se rakkauden ilmapiiri katoaa. Ja tämän mä sain kokea silloin alussa, mutta miksi Jumala antoi tämän kokemuksen? Siksi, koska hän haluaa, että me pyrimme koko sydämestämme palaamaan, etsimään ja palaamaan takaisin siihen rakkauden ilmapiiriin, missä vain ja ainoastaan me voidaan olla tyytyväisiä. Sen takia hän antaa näitä kokemuksia meille, että hänen hyvyytensä pyrkii vetämään meitä parannukseen ja takaisin siihen rakkauden ilmapiiriin. Ja tätä mä ajattelen, että varmaan Aadam ja Eevakin, Jumala ei pelkästään potkassu heitä pellolle ja työntänyt pois paratiisista, vaan hän antoi heille toivon. Hän antoi heille toivon, että hei, teillä on oikeus, lupa palata takaisin tänne elämän puun tietä. No me tiedetään, että siellä on kerubit ja myöskin tämä välkkyvä, leimuava, salamoiva miekka vartioimassa tätä elämänpuun tietä. Mutta sen miekan tarkoitus on leikata ja riisua meiltä pois sellaisia asioita, jotka yrittää varastaa meiltä sen rakkauden. Sieluvihollinen on varas, mutta se käyttää meissä olevaa syntiä ja synnillisyyttä hyväkseen. Ja sen takia tämä miekka tekee meille hyvää. Ja Raamattu kertoo, että Jumalan sana on elävä ja voimallinen ja terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka, eikö vaan? Eli tämän sanan kautta Jumala pyrkii riisumaan meiltä pois tekijöitä, jotka pyrkii varastamaan meiltä rakkautta, koska me sieluvihollinen tietää sen, että me emme ole koskaan tyytyväisiä missään muualla kuin rakkauden ilmapiirissä. Kaikki muu on vaan korviketta. Koska meidät luotiin suojattuun alueeseen, meidät luotiin mielihyvän keskelle. No nyt me etsitään mielihyvää ties mistä. Mistä sinä etsit mielihyvää? Pysäytypä hetkeksi miettimään. Joku nainen voi ajatella tässä, että suklaa, se on suklaan hieno. Se tulee serotoniin ja se nostaa, tulee hyvä olo ja ei kelpaa se, ei ole yhtä hyvä kuin Edenin ilmapiiri. Jumalan rakkautta ei voi korvata millään korvikkeella. Siellä on se tyytyväisyys. Mä muistan sen viikon ajan, kun mä sain kokea sellaisen rakkauden ilmapiiri. Mä vaan istuin paikalla ja mä jotain katselin ovenkahva ja ihailin sen sulosia muotoja. Ja mä ajattelin juuri, että et voi vaan viipyä siinä, että ei mitään väliä sillä hetkellä. Että sä vaan pystyit olemaan siinä ja se oli niin mahtava se ilmapiiri. Ilmapiiri, mitä sai kokea ja... Ja mä vaan pohdin sitä ja mietin, että kyllä varmasti Adam ja Eevakin on harmittanut, he menettivät sen, mutta heillä oli toivo. Ja myös meillä on Kristuksen kautta nyt toivo. Jeesus sanoi, minä olen tie, totuus ja elämä. Hän näyttää meille sanan kautta totuuden ja kun me pääsemme hänen läsnäolonsa, niin siellä on se elämä, siellä on se rakkauden ilmapiiri ja siellä on se, mitä sinunkin alitajuntasi ja sydämesi kaipaa koko aika. Ja ajattelen näin, että myöskin, että mitä halukkaammin me syömme elämänpuusta. Ystävät, meillä on elämänpuu. Sä tiedät, että elämänpuu on Jeesus Kristus ja hänen sanansa. Ja tämä elämänpuu, ilmestyskirja kertoo meille, antaa joka kuukausi uudet tuoreet hedelmät. Eli Jumala ei halua, että me syödään vanhoja hedelmiä. Sä oot itse nähnyt, kun kotona joku hedelmä nahistuu ja se
menee pilalle, niin kuka semmoista luo syödä? Jumalan sana voi olla samanlainen. Me voidaan syödä tätä ja lukea, että hauki on kala, tämä on lukenut jo, tämä tiedän jo ja tämäkin, tonkin mä oon lukenut. Ei, Jumala haluaa antaa uusia oivalluksia sanastaan yhä uudelleen ja uudelleen ruokkia meitä sanallaan joka päivä. Jeesuskin käski meitä rukoilemaan, että anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Jokapäiväinen leipämme. Toisin sanoen, Jumala haluaa antaa meille tuoretta ruokaa, joka ravitsee meidän henkeämme, ei meidän älyllistä kapasiteettia, me vaan meidän sydäntämme. Hän haluaa ruokkia meidän sydäntämme, koska kun sydäntä ruokitaan, niin me voidaan ottaa vastaan koko ajan enemmän ja enemmän rakkautta ja välittää enemmän ja enemmän sitä rakkautta myös muille. Tämä on ihminen. Ihminen on luotu tätä varten. Sinä olet luotu tätä varten, ottamaan vastaan rakkautta ja välittämään sitä eteenpäin. Ja jos me emme tee tätä työtä, ja jos meillä ei ole tällaista näkyä elämästä, niin me olemme onnettomia, koska me olemme Edenin ulkopuolella. Jeesus sovitti ihmiskunnan ja palautti meidät Edeniin, koska hän nyt asuu meidän sydämessämme. Sinun sydämessäsi on siis elämän puu, koska siellä on Jeesus Pyhän Hengen kautta. Eli Edenin paratiisin ilmapiiri on siellä, ja nyt meidän tehtävä on, kun me olemme uskoon tulleet, me olemme sisäistäneet tämän elämänpuun siemenen, meidän tehtävä on ruokkia ja kastella sitä ja lannoittaa sitä, että tämä elämänpuu kasvaa. Sä voit sanoa, että no missäs näin sanotaan sitten, kuka Raamatussa. No esimerkiksi täällä sanotaan psalmissa 1. Autuas, eli yli onnellinen tai siunattu, on se mies, joka ei vaella jumalattomien neuvossa, eikä astu syntisten teitä, eikä istu siellä, missä pilkkaajat istuvat, vaan rakastaa Herran lakia ja tutkiskelee hänen lakiansa päivät ja yöt. Hän on niin kuin istutettu puu vesiojen tykönä, joka antaa hedelmänsä ajallaan ja jonka lehti ei lakastu, ja kaikki, mitä hän tekee, menestyy. Eikö ole mahtava lupaus? Oletko löytänyt jotain toista kirjaa, joka antaa samanlaisia lupauksia? Ei ole sellaisia. No joku voi sanoa, että olen lukenut Urantia tai jotain vastaavaa. Ei, sä voit lukea ihan mitä vaan, mutta mikään muu ei toimi samalla lailla kuin Jumalan sana. Tässä sanotaan, että kun me uudesti synnymme, niin meistä tulee niin kuin istutettuja puita. Vesiojien tykö. Ja me saamme sieltä Jumalan Pyhän Hengen virroista ammentaa sitä vettä, ja me kasvamme, me olemme kuin puu, meidän asenteemme, meidän mielipiteemme, meidän arvomme kasvaa ja muuttuu Jumalan sanan mukaiseksi. Me olemme kuin puita, ja meistä alkaa kasvamaan tämä hengen hedelmä, joka on rakkaus. Ja silloin meistä voidaan maistella sitä. Mua nauratti kerran, kun joku selitti, että no miten voidaan testata, että hengen hedelmä on kypsää. No sillä tavalla, että joku tulee ja purasee sua. Joku tulee ja purasee sua, niin sitä nähdään, että onko hedelmä kypsää. Eiks vaan? Mietipä, miten reagoit niissä tilanteissa. Okei, tämä on kanssa mielenkiintoinen. Täällä sanotaan näin, tutkiskelee hänen lakiansa päivät ja yöt. Mietiskelee, tutkiskelee. Englanninkielinen käännös sanoo meditate, ja se tarkoittaa mietiskellä, kuvitella, puhua, valittaa, opiskella, ilmaista, kirjoittaa muistiin, keksiä. Hebreankielinen sana tarkoittaa kaikkea tätä. Eli tutkiskella, se on nimenomaan kuvitella, miettiä, pohtia Jumalan sanaa. Sisäistää sitä, antaa sen elää sun sydämessäsi. Miettiä, minkälainen on Jeesus, oppia tuntemaan hänen läsnäolonsa. Tiedätkö, että Jumalan henki asuu sinussa ja sinä voit oppia tuntemaan hänen läsnäolonsa. Sä voit oppia tuntemaan hänen läsnäolonsa. Sinussa voi kasvaa semmoinen sisäinen herkkyys, että kun sä hiljennyt hänen eteensä, sä saat oppia tuntemaan sen rakkauden ilmapiirin. Silloin sä oot palannut takaisin siihen paratiisiin, johon sut alun perin ihminen luotiin. Silloin sä oot suojatussa alueessa, eikä vihollinen pääse sinun käsiksi. Vihollinen pääsee edelleen käsiksi meihin kaikkein helpoitin tiedonpuun kautta. Jumala alun perin jo sanoi, joka siitä puusta syö, hänen pitää kuolemalla kuolemaan.
Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että tiedon puussa on käärme opettajana, elämän puussa Jumalan henki. Ja sen takia monet tänä päivänä vihollinen pyrkii ohjaamaan ihmisiä oikein uppoutumaan sinne internettiin ja uppoutumaan sellaiseen ilmapiiriin, jossa vihollinen pääsee vaikuttamaan ja opettamaan. Ystävä, rakkauden ilmapiirissä pyhä henki opettaa. Mitä on rakkaus? Rakkaus on iloa, rauhaa, kärsivällisyyttä, ystävällisyyttä, hyvyyttä, uskollisuutta, sävyisyyttä ja itsensä hillitsemistä. Sitä on rakkaus, se on se kokonainen hedelmä. Ja sen tähden mä oon ajatellut sitä, että meidän tehtävämme, ystävät, tänä päivänä on, kun me ollaan sisäistetty tämä elämänpuun siemen. Jumalan siemenestä kasvatti kaikki Edenin puut. Aivan samalla lailla hän kasvattaa elämänpuun sinun kohdallasi siemenestä. Eli Jumalan vaikutus on alussa pientä, mutta se alkaa voimistumaan, koska Jeesus haluaa ja on istuttanut sinut virtojen ääreen. Jumala haluaa, että sä elät siellä Jumalan hengen virtojen luona koko aika. Jos opit tuntemaan hänen läsnäolonsa, niin silloin sä ravitset tätä puuta, se kasvaa, elämänpuu, ja lopulta tulee rakkaus esiin. Rakkaus. Se on se ilmapiiri, missä ihminen viihtyy, ja ihminen oikeasti ei tiedä sitä. Tänä ajan ihmiset ei tiedä, ja sielunvihollinen on vääristänyt rakkauden. Te kaikki tiedätte, millä tavalla rakkautta vääristellään tänä päivänä. Ja äärimmäisiä esimerkkejä on esimerkiksi sellainen tapaus, että eräs nainen avioitui Eiffelin tornin kanssa. Niin te ymmärrätte sen, että rakkaus on, vihollinen pyrkii kaikin keinoin vääristämään rakkauden ja sen merkityksen. Nyt kun Adam ja Eeva oli langennut syntiin, ensimmäinen Mooses 3:7, niin he menettivät siellä paratiisissa jo sen ilmapiirin vaikutuksen, mikä heillä oli ollut ennen syntiin lankeemusta, koska he eivät tienneet synnistä mitään. He söivät tiedon puusta, yhtäkkiä heidän tietoisuutensa avautui ymmärtämään jotakin sellaista tietoa, joka alkoi heti kapinoimaan Jumalaa vastaan. Ja mitä enemmän me mennään sellaisille sivuille ammentamaan sellaista ravintoa, missä käärmessä ollaan opettajana, niin me alamme kapinoimaan Jumalaa vastaan. Silloin aukenivat heidän molempien silmät ja he huomasivat olevansa alasti. Ja he sitoivat yhteen viikunapuun lehtiä ja tekivät itselleen vyöverhot. Vyöverhot hebrean kielellä voidaan kääntää myöskin sota-asun. Eli he tekivät itselleen suojaverhon Jumalan tuntemista vastaan. Tiedonpuun kautta tulee tämä. Ja sen takia Jumalan sana on niin äärettömän tärkeä. Se on elävä ja voimallinen sana ja Jumalan henki haluaa rakentaa sinulle, ystävät, Jumalan koko sota-asun vihollisen tuntemista vastaan. Efesolaiskirja 6:11 on tämä. Mutta taas tiedonpuun kautta pyritään rakentamaan sota-asu Jumalan tuntemista vastaan. Ja sen takia me eletään lopun aikoja, me eletään kautta, missä tiedonpuu on kasvanut äärimmäisen suureksi. Ja nimenomaan se tulee tämän internetin kautta ja globalisaation kautta. En mä sano, että sinne ei saa mennä, vaan mä sanon, että pitää olla tosi varovainen, kun siellä surffailee. Mä en tiedä, ootte sitten samaa mieltä kuin minä. Ja nyt heti, kun Adam ja Eeva oli langennut syntiin, niin he menettivät sen rakkauden puvun. Ja sen takia he pukeutuivatkin ja alkoivat suojautumaan ja he eivät enää voineet olla alasti, koska, ystävä, jos sinä olet rakkauden valtaama, niin sä et peittele mitään. Sä voit olla ihan läpinäkyvä. Sulla ei ole mitään salattavaa. Mutta heti kun tulee joku synti elämään, niin ihminen menettää sen rakkauden, alkaa epäilemään Jumalan rakkautta. Nyt rakastaksä Jumala mua enää, mä tiedän sydämessäni, että omatunto kolkuttaa. Ja nyt he menettivät tämän läsnäolon, ja mitä sitä seurasi? Turvattomuus, häpeä ja kätkeytyminen. Ja tämä on se, mitä tämän ajan ihmiset selkeästi kokee, ja se paha olo, mikä ihmisillä on, niin se tulee juuri tästä turvattomuudesta ja häpeästä. Ja ihminen pyrkii kaikin keinoin hakemaan korvikkeita ja pyrkii kätkeytymään monella eri tavalla. Ja sen tähden, kun me katsotaan tätä tilannetta, Aadamin ja Eevan lankeemusta ja sitä selittelyä, kun Jumala huutaa Aadamille ja sanoo 1 Mooses 3:9, että missä olet?
Yksi kaveri kerran tuli, kun mä olin tullut uskoon, hän tuli mun luo ja hän sanoi, että ei hän voi uskoa, ei Jumala voi olla kaikki tietävä, koska hän oli lukenut Raamattua ja siinä Raamatussa Jumala huutaa Aadamille ja sanoi, että missä olet, ei Jumala tiennyt, missä Aadam on. Mä sanoin, että hei, kuule se on niin päin, että Aadam ei tiennyt, missä hän on. Aadam ei tiennyt. Ja Jumala usein esittää tämmöisiä kysymyksiä meille, jotta me alettaisiin todella pohtimaan ja kääntymään sisäänpäin ja katsomaan, missä minä oikein olen. Missä mun sydämeni on? Onko mun huomioni kiinnittynyt Kristukseen vai olenko mä piiloutunut Kristukselta sen tähden, että mulla on huono omatunto, sen tähden, että mä olen niin turvaton, sen tähden, että mun täytyy nyt alkaa puolustautumaan ja puolustamaan omia tekojani. Aadam vastasi, minä kuulin sinun askeleesi paratiisissa ja pelkäsin, sillä minä olen alasti ja sen tähden minä lymysin. Ja hän sanoi, kuka sinulle ilmoitti, että olet alasti, etkö syönyt siitä puusta, josta minä kielsin sinua syömästä? Mies vastasi, vaimo, jonka annoit olemaan minun kanssani, antoi minulle siitä puusta ja minä söin. Heti tuli vastuun siirtäminen ja se on turvattoman ihmisen merkki, hän alkaa syyttämään muita. Te tiedätte, että vankilassa kaikki on syyttömiä. Meipä haastattelen siellä, niin siellä on todennäköisesti kaikki on syyttömiä, ne siirtää sitä syyllisyyttä muille. Ja se johtuu valtavasta turvattomuudesta, mitä siellä on. Ei siellä vankilaan ole yhtään sellaista henkilöä mennyt, joka olisi täynnä Jumalan rakkautta. Ei täynnä Jumalan rakkautta oleva ihminen me varastaa yhtään mitään. Ei sen tarvitse varastaa, koska se on itse niin täynnä. Ihminen, joka on sisällä tyhjä, sen pitää varastaa, sen pitää vaatia koko aika muilta. Sen pitää mennä etsimään itselleen semmoinen puoliso, että rakasta mut ehjäksi, koska hän on tyhjä itse. Hänelle ei ole mitään annettavaa. Ja tämä on se ongelma, ihmiskunnan ongelma, ihmisyyden ongelma tällä hetkellä. Meitä on karkotettu siitä rakkauden ilmapiiristä ja ihmiset ovat kuin valtavan syviä, tyhjiä kaivoja, jota ei voi täyttää kukaan muu kuin Kristus. Ja mä oon juuri pohtinut tätä asiaa. Jos sulla on sisäinen turva, niin sun ei tarvitse yrittää siirtää vastuuta kenellekään. Sä voit olla silloin niin turvassa, että vaikka sä olisit tehnytkin jonkun virheen, että sä pyrit tekemään asioita oikein, mutta joskus me voimme hairahtua siitä, koska me emme aina pysy niin hengessä. Meidän huomio ei välttämättä pysy aina niin Kristuksessa. Me voimme hairahtua totuudesta, me voimme hairahtua rakkaudesta ja tehdä jotakin, joku voi mennä pieleen tai jopa langeta. Niin silloinkin, kun me palaamme Jeesuksen luo ja saamme jälleen sen sisäisen turvan, me ei tarvitse peitellä mitään. Voidaan olla rehellisiä, avoimia, läpinäkyviä. Myöskin avioliiton kulmakivi ja tärkein asia on alastomuus, siis mä tarkoitan sillä läpinäkyvyyttä, ettei peittele mitään, ei kätke mitään, on valmiina jakamaan kaikki asiat puolison kanssa, siellä on heti Eden, siellä on heti paratiisi, siellä on heti suojattu ilmapiiri, minkä Jumala suojelee. Mutta me alappa salailemaan asioita, alappa syyllistämään ja siirtämään vastuuta muualle, niin siellä on heti paratiisin ulkopuolella oleva ilmapiiri, vihollinen pääsee heti siihen. Pimeys tulee välittömästi paikalle. Ja sen takia mekin ollaan tutkittu teidän kanssa tunnelukkoja paljon viime aikoina. Ja nämä tunnelukot on juuri sellaisia tekijöitä. Oikeastaan ihan kaikilla ihmisillä on tunnelukkoja. Niitä on 18 erilaista. Ja voi sanoa, että kenelläkään ei nykyaikana varmaan ole niin hyvää lapsuutta, ettei joitakin tunnelukkoja pääsisi kehittymään tuonne alitajuntaan ja tietoisuuteen. Ja ne saa aikaan sen, että ihminen ei pysty käyttäytymään, ei pysty reagoimaan aina niin kuin haluaisi, vaan erilaiset tilanteet, erilaiset olosuhteet, erilaiset ihmiset saa meidät käyttäytymään ja reagoimaan sillä tavalla, kun me ei haluttaisi. Oletko huomannut, että näin voi joskus käydä? Että sä voit vähän hermostua ja jälkeenpäin miettiä, että voi että kun taas tuli käyttäydyttyä tyhmästi. Ja mahtavinta on se, että Jeesus pystyy parantamaan näistä. Monet, jotka kirjoittavat näistä tunnelukoista, he väittävät tällä tavalla näin, että ei niistä koskaan pääse eroon. Niistä voi pikkuhiljaa
voi saada niin kuin helpotusta niihin ja ihminen voi henkisesti kypsyä, mutta niistä ei täysin eroon pääse. Mä väitän, että kyllä pääsee. Jeesuksen kanssa on kaikki mahdollista. Jeesus voi avata sinun tunnelukkosi. Jeesus voi saada aikaan sen, että sinun tukahdutetut tunteesi alkaa jälleen virtaamaan. Mikä saa sen aikaan? Rakkaus saa sen aikaan. Se on se rakkausvaje siellä, mikä sitoo niitä, voisiko sanoa tämmöisiä puhtaita tunteita, koska jos meillä on tunnelukkoja, niin meillä on hyvin paljon myöskin niin sanottuja likaisia tunteita. Mitä on likaiset tunteet? Likaiset tunteet tulee siitä, että ihminen ajattelee pahaa. Ihminen ajattelee pahaa, niin myöskin sitä seuraa pelon tunteet, vihan tunteet, kateuden tunteet, ahdistukset ja vastaavat. Ja tämän takia on niin tärkeää, ystävät, oppia ajattelemaan oikein. Niin kuin ihminen mielessään ajattelee, sellainen hän on, sanoo sanalaisuus 23.7. Se on mahtava, mahtava kohta ja mä yritän itselleni muistuttaa sitä yhä uudelleen ja uudelleen. Ajatukset Kristuksessa, ajattele mitä ajattelet, älä salli itsellesi mitä taas ajatuksia. Ja myöskin vihollinen ampuu, ootko kuullut, pahan palavia ajatusnuolia. Ja ihminen usein saattaa ajatella, että no niin, nyt taas mä ajattelen pahaa. Ei. Jos sä opit pitämään mielesi levossa, löytämään sen paratiisin, rakkauden ilmapiirin, sä aistit nopeasti, kun vihollinen syöttää sulle semmoisia ajatuksia, jotka ei kuulu sun normaaliin ajatusmaailmaan. Ja sä pystyt torjumaan ne uskon kilvellä nopeasti. Sen takia meillä on tämä rakkauden haarniska, meillä on uskon kilpi, hengen miekka. Me voimme puolustautua. Sä voit puolustautua pahoja ajatuksia vastaan. Sun ei tarvi olla pahojen ajatusten orja. Ootko samaa mieltä? Joku on laskenut, että ihmiselle tulee päivittää yli 16 000 erilaista ajatusta. Siinä on kuulkaa jo meteliä. Ja joillekin voi tulla vielä enemmän, toisille vähemmän, riippuu siitä, että miten on oppinut pitämään mieltänsä kurissa. Mutta henki kuolettaa lihan teot. Henki voi rauhoittaa sinun mielesi. Kun Jumalan henki ja rakkauden ilmapiiri laskeutuu sun yllesi, kun sä täytyt Jumalan hengellä, niin Jumalan henki rauhoittaa mielen, rauhoittaa sydämen, rauhoittaa tunteet. Tuo Jumalan rauhan, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi, se on varjeleva sinun sydämesi ja sinun ajatuksesi Kristuksessa Jeesuksessa. Tämä on mun mielestä niin mahtava, mahtava asia. Siis Jumalalle on kaikki mahdollista, Jumalan kanssa on kaikki mahdollista, ja sen takia mä oon niinku iloinnut siitä, kun mä luen jotakin muita kirjoja, ja siellä sanotaan, että ei ole mahdollista, ei ole ihmisen mahdollista päästä eroon tunnelukoista, ei ole mahdollista ihmiselle, että hän pääsee mielessään lepoon. Kyllä Jeesuksen kanssa on kaikki mahdollista. Se on todella, todella hienoa. Raamattu opettaa meitä ajattelemaan oikein. Ja jos me opimme ajattelemaan niin kuin Raamattu sanoo, niin silloin se paratiisin ilmapiiri, se alkaa vaan yksinkertaisesti vaikuttamaan meidän elämässämme. Mehän voidaan ajatella tällä tavalla, että en minä ole saanut kokea Jumalan läsnäoloa pitkän aikaa. Ei Jumala välitä ja ei tästä yhtään mitään tule. Voima sinne kokoukseen mennä, mutta ei Jumala mua auta. Eihän mua kosketa. Nyt ymmärrätte tämmöisiin ajatusmalleihin, niin ei siihen rakkauden ilmapiiri laskeudu. Mutta kun tulee semmoisella asenteella, että nyt varmasti Jumala koskettaa mua, aivan varmaan hän haluaa auttaa mua tänä iltana, että Jeesus lupaa sanassaan, hän on rakastava Jumala ja mä oon Jumalan lapsi ja mä oon sen takia arvollinen saamaan hänen läsnäolonsa ja hänen rakkautensa, niin ystävät, tällaiseen asenteeseen Jumalan, se niin kuin tämä asenne jo houkuttelee Jumalan läsnäolon siihen. Mä välillä vähän tarkkailen teitä. Ja vähän tarkkailla teitä. Joo. Kain, joka murhasi veljensä Aabelin. Ja ajatelkaa, Aabel oli ensimmäinen ihminen, joka pääsi takaisin paratiisiin. Kain tappoi hänet ja Aabel pääsi takaisin paratiisiin. Näin minä uskon. Hän uuresi Jumalalle ja hän oli uskova. Mutta Kain ei ollut uskova.
Ja Jumala varoitti Kainia, ja Kain tappoi silti veljensä. Miksi? Koska hän ei pitänyt ajatuksiaan kurissa. Hän ei pitänyt tunteitaan kurissa. Ja Jumala varoitti häntä ja sanoo täällä näin, että miksi olet vihastunut? Miksi hahmosi synkistyy? 1 Mooses 4.6. Eikö niin, jos teet hyvin, voit kohottaa katsesi, mutta jos et hyvin tee, niin väijyy synti ovella ja sen halu on sinuun, mutta hallitse sinä sitä. Siis synti tässä tapauksessa, ystävät, oli persoona. Ja se on edelleen persoona. Se on, synti on meissä oleva, meidän lihassa oleva olemus, mutta se on myöskin persoonallinen paha, joka yrittää päästä liittoon meidän lihan kanssa koko ajan. Se yrittää koko ajan liittoa, se yrittää koko aika päästä lähelle, se yrittää koko aika syöttää meille omia ajatuksiaan niin, että me oppisimme ajattelemaan samalla tavalla kuin synti. Jumalan henki, pyhä henki, parakleettos, tarkoittaa vierelle kutsuttua puolustajaa. Hänkin haluaa olla meidän vierellämme koko aika ja meidän sydämessämme. Itse asiassa hän haluaa tulla meidän sydämestämme esiin niin, että me voisimme kokea sitä paratiisin rakkauden ilmapiiriä koko ajan ja oppimisimme ajattelemaan niin kuin Jumala ajattelee. Me opimme sen sisäistämällä Jumalan sanaa ja täyttymällä Jumalan hengellä. Ja jos sä opit ajattelemaan niin kuin Raamattu sanoo, sä olet suojattu. Sä olet yksinkertaisesti suojatut ajatukset on suojattuja. Pyhät ajatukset on suojattua. Pahat ajatukset ei ole suojattuja. Ja nyt Kain tappoi veljensä Aabelia ja Herra nyt sitten täällä kohtaa Kainin ja sanoo, että missä on veljesi Aabel? Hän vastasi, en minä tiedä, olenko minä veljeni vartija. Hän sanoi, mitä olet tehnyt? Kuule, veljesi veri huutaa minulle maasta. Nyt olet kirottu ja karkotettu pois tältä vainiolta, joka avasi suunsa ottamaan veljesi veren sinun kädestäsi. Kun maata viljelet, ei se ole enää sinulle satoansa antava, kulkija ja pakolainen sinun pitää olemaan maan päällä. Nyt tämä, mitä Kain vastaa, on tosi mielenkiintoista. Kain sanoo Herralle, syyllisyyteni, hebrean kielellä tämä voidaan kääntää myöskin, rangaistukseni, kierouteni, on suurempi kuin että sen kantaa voisin. Katso, sinä karkotat minut nyt pois vainiolta. 3.8-käännös käyttää sanaa vainio. Mutta se on panim adamah, eli sinä karkotat minut pois maasta, jossa on Jumalan kasvot. Tai maasta, jossa on Jumalan läsnäolo. Sinä karkotat nyt minut pois maasta, jossa on Jumalan läsnäolo. Ja ystävät, tämä on juuri se, jos ihminen elää sellaisessa ilmapiirissä, jossa ei ole Jumalan läsnäoloa, niin mitä siitä seuraa? Nyt Kain jatkaa, kuunnelkaapa. Minun täytyy lymytä sinun kasvojesi edestä, olla kulkija ja pakolainen maan päällä, ja kuka minut ikinä kohtaa, se tappaa minut. Eli pelko. Hän pelkäsi omaa varjoansakin varmaan. Syyn ja seurauksen lain tähden. Hän tappoi veljensä, ja sen tähden hän pelkäsi, että hänelle tulee kosto koko ajan. Mutta tämä on mielenkiintoista, tämä sana kulkija, nuva hebreaksi, tarkoittaa, minun täytyy vapista, hoiperella, olla epävakaa. Ja pakolainen hebrean kielellä, kun käännetään, tarkoittaa rauhaton harhailija maan päällä. Rauhaton harhailija, vapiseva, hoiperteleva, epävakaa. Tämä kaikki tulee siitä, että on pois rakkauden ilmapiiristä. Tulee pelko, tulee epävakaus ja tulee se, että ihmiselle ei ole näkyä, ei ole päämäärää, hän harhailee. Mutta rakkaus on persoona, Jumala on rakkaus, sanoi ensimmäinen Johanneksen kirja. Johannes kirjoittaa, Jumala on rakkaus. Ja kun rakkaus asuu sinussa, niin rakkaus antaa sulle näyn, tavoitteen elämälle, päämäärän elämään. Sun ei tarvi horjua. Ei hoippua, olla epävakaa, vaan siinä rakkauden ilmapiirissä Jumala antaa levon tasapainon. Mä oon ajatellut sitä, että tän ajan ihmiset on niin vailla rakkautta. Se rakkausvaje on niin suuri ja se on johtanut siihen, että esimerkiksi porno, huumeet, raha, kaikki tällainen on kasvanut ihan äärimittoihin, aivan äärimittoihin. Se johtuu juuri siitä valtavasta rakkausvajeesta. Ihmiset ovat aivan ulkoa ohjautuvia ja se johtaa kauneusleikkauksiin. Miehetkin menee kauneusleikkauksiin.
Keorakentajat menee kauneusleikkauksiin. Etsitään niin kuin ulkonaista tyydytystä, ulkonaista hyvää. Mutta todellisuudessa on kuitenkin ongelmana se, että sisällä on valtava rakkausvaje. Valtava turvattomuus. Jos ihmisellä on sisällä turva, niin hän on kiinnittynyt siihen, mitä kiinnittänyt huomionsa sisäiseen hengelliseen elämään, ja se ulkonainen olemus ei olekaan enää niin tärkeää. Ihmisestä on tullut sisältä ohjautuva. Sisältä ohjautuva ihminen elää turvassa koko aika. Koska hän kuuntelee Jumalan ääntä, koska hän tiedostaa Jumalan läsnäolon. Mitä luulette? Puhuks mä utopiaa täällä? Vai onko tämä totta? Voiko tämä olla totta? Voisiko tämä olla totta sinunkin elämässäsi? Mitä luulet? Joo. Kyllä se voi ja kyllä se on. Kysymys on vain siitä, paljonko meillä on aikaa, onko meillä tietoa siitä, mitä Jumala haluaa meille antaa, paljon meillä on aikaa viettää Jumalan kanssa, opimmeko olemaan hiljaa hänen edessään, pystymmekö me purkamaan sen metelin, sen ajatusmetelin, mikä meillä on, mikä on tullut tiedonpuusta? Tiedonpuusta tulee ajatusmeteli, elämänpuusta tulee sisäinen rauha. Sen takia on äärettömän tärkeää se, että mitä ihminen kuuntelee, mitä ihminen katselee, kenen kanssa ihminen viettää aikaa. Mihin Kai lähti? Kain juoksi Edenistä itään. Kain juoksi karkuun Jumalaa, ja mitä hän alkoi tekemään? Tällä sanotaan näin, 1 Mooses 4.17. Kain yhtyi vaimoonsa, ja tämä tuli raskaaksi ja synnytti Hanokin. Hän rakensi kaupungin. Kain rakensi kaupungin. Hän alkoi rakentamaan maailmaa. Silloin kun mä tein aikoinaan T-tupatyötä, mä tein sitä monta vuotta, ja nuoret tuli aina kysymään, mistä Kain sai vaimon? Ne ajattelivat, että ei noi osaa vastata tuohon kuitenkaan. Ja se on ihan samanlainen kysymys kuin se, että voiko Jumala tehdä niin suuren kiven, että hän ei jaksa sitä nostaa. Tämä oli ihan vakiokysymyksiä näillä nuorilla. Näitä. Joo, me saatiin näihin ratkaisu. Tiedätkö sinä muuten, mistä Kain sai vaimonsa? Kain sai vaimonsa tietysti, ne oli yksi Aadam ja Eevan lapsia. Sieltä hän sai vaimon. Kyllä Adamille ja Eevalle syntyi paljon lapsia. Paljon lapsia ja ne kasvoi. Kain vaan joutui odottamaan pitkän aikaa. Mm. Eli kysymys on siitä, että tämä rakkaudettomuus saa aikaan sen, että ihminen keskittyy ulkonaisiin asioihin. Ulkonaiset asiat tulee tärkeiksi silloin, kun sisäiset asiat ei ole niin tärkeitä. Mutta jos sisäiset asiat on tärkeitä ja yhteys Jeesukseen, niin silloin sä et ole enää niin kiinnostunut materiasta. Materiaa, monet vaan rakentaa ja elämää ja etsii turvaa rahasta, maineesta, materiasta. Se pitää rakentaa valtava linna itsensä ulkopuolelle, kun sisäistä turvaa ei ole. Jumala haluaa antaa meille sisäisen turvan. Ja hän ei halua, että me toimitaan Kainin tavoin, joka pakenee rakkautta, vaan että me etsimme rakkautta. Käskyn päämäärä, ystävät, on rakkaus. Ja monet unohtaa sen tänä päivänä. Monet luulee, että käskyn päämäärä on tieto. Monet uskovat, ajattelee, monista on tullut harhaoppimetsästäjiä. Harhaoppimetsästäjien selkein näky elämässä on, mun täytyy kasvattaa pääni niin suureksi, että mä en mahdu enää seurakuntaa. En mahdu enää ovesta sisään. Monilla on tämä päämäärä. Jumala haluaa, että meidän sydämemme kasvaa. Käskyn päämäärä on rakkaus, joka tulee puhtaasta sydämestä, hyvästä omasta tunnosta ja vilpittömästä uskosta. 1 Timoteus 1.5. Tämä on myös suurin käsky laissa, on rakkaus. Rakasta Herra sun Jumalaasi kaikesta sydämestäsi, sielustasi, mielestäsi ja voimastasi ja lähimmästäsi niin kuin itseäsi. Tämä on se käskyn päämäärä. Mä oon ajatellut juuri lakihenkisyys, laki. Sielun vihollinen käyttää lakia meitä vastaan. Sielun vihollinen pyrkii tulemaan meidän elämäämme lähelle ja se pyrkii ruokkimaan meitä lailla. Tiedätkö, että sielun vihollinenkin voi opettaa Jumalan sanaa? Se ei vaan ei johda sua armoon, vaan se johtaa sut lakiin.
Se johtaa sut lakihenkisyyteen ja tuomiohenkisyyteen. Se tekee ihmisestä hirvittävän lakihenkisen, joka etsii vaan vikoja joka puolelta koko aika. Sen tähden Jeesus sanoi fariseuksia ja saddukeuksia kyykäärmeiden sikiöksi. Tämän takia, ystävät, kun rakkaus rakentaa, mitä se tieto teki? Se paisuttaa. Ja tämän takia Johannes kirjoittaa näin: rakkaani, rakastakaamme toisiamme, sillä rakkaus on Jumalasta, ja jokainen, joka rakastaa, on Jumalasta syntynyt ja tuntee Jumalan. Joka ei rakasta, se ei tunne Jumalaa, sillä Jumala on rakkaus. Jumala on siis koko olemukseltaan rakkaus. Hänessä ei ole mitään rakkaudettomuutta, nimittäin rakkauden vastakohta on rakkaudettomuus. Rakkauden vastakohta ei ole viha, vaan rakkaudettomuus. Rakkaudettomuus on yhtä kuin tyhjyys. Se on yhtä kuin tila, jossa ei ole mitään. Mua niin kuin kiinnosti valtavasti, kun mä kerran kuuntelin YouTubesta, mä kun olen kuunnellut hirveän tosi paljon tuommoisia kuolemanrajakokemuksia, niin eräs kaveri sai kuolemanrajakokemuksen ja hänet siirrettiin tilaan, jossa ei ollut mitään. Ja hän sanoi, että siellä ei ollut mitään. Hän katseli, joka puolella oli ikään kuin äärettömyys, siellä ei ollut mitään, siellä ei ollut värejä. Siellä ei ollut mitään tunteita, siellä oli vaan tyhjyys. Tästä tiedätte, missä hän oli. Hän ei ollut taivaassa, hän ei ollut paratiisissa. Hän oli paikassa, missä vihollinen hallitsee, siellä oli tyhjyys. Hän oli Tuonelassa, jossakin Tuonelan osastolla siellä. Ja sen tähden käskyt ja laki on sydämen epäpuhtautta varten. Kun tällähän sanottiin näin, käskyn päämäärä on rakkaus, joka tulee puhtaasta sydämestä, hyvästä omasta tunnosta ja vilpittömästä uskosta. Mutta jos meidän sydämessä on epäpuhtautta, jos meillä on huono omatunto, jos meidän uskomme on vilpillinen, niin sitä vastaan on laki. Armo pyrkii aina kasvattamaan meitä kohti puhdasta sydäntä, hyvää omatuntoa ja vilpitöntä uskoa. Mutta jos me hairaudumme näistä, niin sitten tulee laki, joka sanoo, että hei, toi on väärin. Toi on väärin, älä tee noin. Lain tehtävä on suojella meitä tästä, mutta vihollinen käyttää lakia meitä vastaan. Vihollinen pyrkii muuttamaan lain käskyt ja kiellot meidän kohdallamme sellaiseksi, että me alamme ihannoimaan lakia ja tuomitsemaan muita lain mukaan. Mutta armo pyrkii kasvattamaan meitä rakkauden kautta. Armo kasvattaa. Laki ei kasvata uskoa. Laki ei kuljeta ihmistä elämäntietä pitkin koskaan. Armo kuljettaa. Armo kasvattaa. Ja sen takia tämä tuntuu olevan niin kuin vaikea asia tänä ajan ihmisille sen tähden. Mä ajattelin, että yksi asia on paha juttu, minkä tämä sosiaalinen media on opettanut. Te olette huomannut, että jokaisen YouTube-filmin alla siellä on mahdollisuus kommentoida. Oletteko huomannut? Siellä on mahdollisuus kommentoida. Mitä se saa aikaan? Se saa aikaan sen, että ihmiset voivat siirtää omaa vihaansa siellä eteenpäin. Siellä on valtavan pahoja sanoja. Olette kuullut kaikki, kuinka poliitikoille ja julkisuuden henkilöille lähetetään vihapostia tänä päivänä ja tappouhkauksia jopa. Mitä tämä kaikki on? Valtava rakkausvaje. Ihan hirveä rakkausvaje ihmisellä. Ja sen takia mä haluan tuoda ainakin vielä yhden ajatuksen, koska mä oon tarkkaillut teitä ja kukaan ei vielä nuku. Kukaan ei ainakaan kuorsaa. Saarnaaja kirja, jos ajatellaan, että Jeesus on täyteys. Kolossalaiskirja 1.19 sanoo, että kaikki täyteys on Kristuksessa. No silloin, jos otetaan sielunvihollinen, joka edustaa vastakohtaa, niin kaikki tyhjyys on antikristuksessa, eli sielunvihollisessa. Niin miettikääpä, mitä saarnaaja sanoo, kun hän kirjoitti aikoinaan saarnaajan kirjan. Turhuuksien turhuus, sanoi saarnaaja, turhuuksien turhuus, kaikki on turhuutta. No mä tutkin tämän turhuussanan, se on hebel, hebreaksi tarkoittaa tyhjyyttä. Kaikki on tyhjää. Eli saarnaaja, joka on ollut Salomo, hän tarkasteli elämää luonnollisen ihmisen näkökulmasta
Ja hän tajuaa, se on muuten todella hieno kirja, ja monet käsittää sen väärin, saarnaajan kirja. Siinä nimenomaan saarnaaja tarkastelee elämää ihmisen, luonnollisen ihmisen näkökulmasta, ja näkee, että kaikki on turhaa ilman Jumalaa. Ihan turhaa. Hän oli maailman rikkain mies. Hänellä sattui olemaan 700 vaimoa ja 300 sivuvaimoa. Mä ajattelin, että et melkoista hulluutta. Kyllä Jumala loi yhden vaimon, kyllä yhden täytyy riittää. Niin, no joka tapauksessa Salomo tarkastelee, hän on maailman rikkain mies, hänellä on paljon monta puolisoa, hän on tehnyt valtavia rakennuksia ja istuttanut puutarhoja, hän sanoo, että kaikki on turhuutta. Kaikki on turhuutta. Eli jos ihminen uskoisi sanaan ja lukisi sen ja oppisi sieltä, niin ei tarvitsisi kaikkea kantapään kautta käydä lävitse. Mutta ihmiset ei usko, ne etsii edelleen mainetta, kunniaa, rahaa ja mitä vaan. Ja lopulta me tutkitaan näitä rikkaita henkilöitä, kuuluisia henkilöitä, kuinka moni on tehnyt itsemurhan. Kuinka moni siellä on alkoholisti, huumeiden käyttäjä. Tosi monet. Miksi? Koska heillä on valtava rakkaus. He ei löydä siihen tyydytystä, ei koskaan. Kaikki, mitä ihminen tekee ja tavoittelee tässä elämässä, on väliaikaista, ei tuota täydellistä tyydytystä. Se on vaan rakkausvaje. Ja sen takia, jos me ajatellaan nimenomaan, täällä on mielenkiintoinen kohta tämä Matteus 12.43. Täällä puhutaan sielun vihollisesta ja sen tavasta toimia. Matteus 12.43, Jeesus itse sanoi näin, että kun saastainen henki lähtee ihmisestä, kuljeksii se autioita paikkoja ja etsii lepoa eikä löydä. Huomatkaa, kuljeksii autioita paikkoja. Tämä on se, missä vihollinen elää. Tyhjyydessä, autioissa paikoissa, erämaassa, paikassa, missä ei ole vettä, paikassa, missä on äärimmäinen kuumuus tai äärimmäinen kylmyys. Se on se paikka, missä vihollinen elää. Ja se on se paikka, kun vihollinen saa hallita ihmistä. Niin se pyrkii ohjaamaan ihmistä aina tämmöisiin kamaliin paikkoihin. Taas Jumala vie meitä paratiisiin. Silloin se sanoo, minä palaan huoneeseeni, josta lähdin. Ja kun se tulee, tapaa se huoneen tyhjänä ja lakastuna ja kaunistettuna. Silloin se menee ja ottaa mukaan 7 muuta henkeä pahempaa kuin se itse. Ja ne tulevat sisään ja asuvat siellä. Ja sen ihmisen viimeiset tulevat pahemmiksi kuin ensimmäiset. Niin käy myös tälle pahalle sukupolvelle. Ja Jeesus puhuu myöskin tässä nyt meidän sukupolvelle. Eli ystävät, pyritään täyttämään tyhjät paikat Kristuksella. Jos sä koet tyhjyyttä sisälläsi jollain elämäosa-alueella, sä koet, että tulee sellainen tyhjyyden tunne, sinun aina vihollinen lähellä silloin. Nimittäin Jeesus haluaa täyttää sun sydämesi ja elämäsi kaikki osa-alueet. Että sinusta tulee täysin Kristuskeskeinen kaikilla elämäosa-alueilla, niin silloin sulla ei ole enää tyhjyyden tunnetta missään, vaan täyteyden tunne kaikessa. Ja tässä tulee se, että sä oot jälleen palannut paratiisiin sinne rakkauden ilmapiiriin, ja sulla on jälleen hyvä olla. Aamen. Okei. Noustaanko ystävät ylös tässä nyt ja käymme rukoilemaan vielä ja annetaan Jumalan hengelle hetki aikaa puhua tässä. Annetaan Jumalan hengelle mahdollisuus puhua meille. Annetaan Jumalan hengelle mahdollisuus tuottaa profetaalisia ajatuksia. Profetaalisuus on rakentavaa, kehottavaa, lohduttavaa puhetta. Jälleen aito profetaalisuus on sitä, että se tuo rakkauden ja armollisen ilmapiirin paikalle. Se ei ole jotakin, näin sanoo Herra, te kurjat syntiset, vaan se on jotain sellaista, että Jumalan henki houkuttelee sinun henkeäsi esiin. Jumalan henki houkuttelee ja niitä traumoja esiin, mikä sulla on. Sulla saattaa olla asioita, jotka on kätketty sun sydämeesi ja alitajuntaasi. Ja oikein sä voit pyytää tänä iltana, sanoa, että Jeesus, paranna joku mun haavani tänä iltana. Anna sen nousta esiin mun tietoisuuteni tänä iltana. Ja hän tekee sen. Hän tekee sen. Kiitos Herra Jeesus siitä, että tulet liikkumaan täällä meidän keskellämme henkes kautta. Isä, mä pyydän Jeesuksen nimessä,
että annat rakkauden ilmapiirin jokaisen ylle. Jos jollakin on huono omatunto tai jos jollakin on jotakin syntiä tunnolla, niin sä voit tulla Jeesuksen ristin luo ja oikein siirtää ne. Siirtää ne, vaikka täällä on jo käyty tämä lävitsekin, niin siitä huolimatta, jos sä et ole vielä pystynyt siirtämään synteesi, näe Jeesus ristillä ja siirrä syntisyytesi hänen päällensä ja ota Jeesuksen kunnia ja armo ja rakkaus itsesi päälle. Uskon kautta teet tämmöinen vaihtokauppa, anna Jeesuksen veren puhdistaa sut kaikesta vääryydestä. Niin pääset ristin kautta. Risti on ovi paratiisiin. Risti on ovi Jeesustielle. Risti on ovi. Risti on se paikka, mihin Jumalan voima laskeutuu ja virtaa. Ja sen takia kiitos Jeesus siitä, että tulet kohtaamaan omiesi tänä iltana. Anna omiesi kokea tässä hetkessä. Jos heillä on jotakin asioita, jotka erottaa heitä sinun rakkautesi läsnäolosta, niin anna se tietoisuus tänä iltana. Anna sen nousta esiin sieltä sydämestä sinne mielen alueelle. Anna sen nousta, Jeesus. Auta meitä, että me yksikään meistä ei väistelisi, ei välttelisi, ei katsoisi pois, ei torjuisi sitä tunnetta, vaan anna sen nousta. Anna sen nousta ja pyri aistimaan, mikä tunne se on, mikä sieltä nousee. Jos se on vaan pelkkää rauhaa, niin silloin olet löytänyt paratiisin ja Jumalan läsnäolon. Mutta jos siellä on joku tunne, joka häiritsee sinua, painaa sinua maahan, koska ne tunteet, jotka nousee sieltä, ne tuo myös mukanaan ajatuksia. Ne tuo muistikuvia menneestä ja Jumala haluaa parantaa sinua sitä kautta. Tehdä sinua tietoiseksi siitä, mikä sinua oikein siellä vaivaa. Mikä sinut saa pakenemaan tilanteita, mikä sinut saa hyökkäämään eri tilanteissa, mikä sinut saa alistumaan eri tilanteissa. Herra, kiitos siitä, että sä olet mahtava Jumala, mahtava Jeesus. Kiitos siitä, että sä tulet ja rakastat omaa kansaasi eheäksi. Keskity, ystävä, vaan koko ajan Kristukseen. Keskity niihin ajatuksiin, mitä sinun mieleesi nousee juuri nyt. Se on erittäin tärkeää. Jos sä pystyt siinä hetkessä, kun sä keskityt omiin ajatuksiin, sä tiedät, että mitkä ajatukset tällä hetkellä siellä pyörii sun mielessä. Jos ne on sellaisia arkipäivän asioita, työnnä ne ihan hellästi siinä sivuun. Työnnä ne sivuun. Anna niiden mennä ohitse. Keskity Jeesukseen ja rukoillen pyydä, että Jeesus nostaa sellaisia asioita sinun tietoisuutesi juuri nyt, jotka estää sinua uppoutumasta hänen rakkauteensa. Ne on ne käsittelemättömät asiat menneisyydestä, jotka estää sinua pääsemästä sinne syvyyteen, omaan sydämesi syvyyteen, sinne alitajuntaan, missä Jumalan henki asuu. Hän asuu kaikkein pyhimmässä, hän asuu sinun sydämesi kaikkein pyhimmässä. Ja sen tähden Jeesus sanoi näin, mene ja sulkeudu kammioosi ja rukoile Jumalaasi, joka on salassa. No se kammio olet sinä, koska sinä olet Pyhän Hengen temppeli, niin kuin 1 Kor 3:16 sanoo. Ja sen tähden kiitos Herra siitä, että tulet kohtaamaan omiasi juuri nyt. Kiitos Jeesus, halleluja. Täällä on muutama henkilö, sun suurin ongelmasi on pelko. Sä pelkäät yöllä, sä pelkäät, välillä sä heräät yöllä, välillä sä nukut hirveän huonosti. Sun unes on hyvin katkonaista, sä nukut huonosti, sulla on paljon pelkoa. Ja yön kauhut on sulle tuttu asia, yön kauhut. Ja sä pyrit kaiken keinoin välttelemään sen pelon esiintuloa, sen pelon, mitä sä sait kokea lapsena. Saat kokea lapsena, sinun isäsi oli hirveän autoritäärinen hahmo, hän huusi sulle, hän huusi ja sä pelkäät edelleen voimakasäännisiä miehiä, sä pelkäät, sulla on huudettu. Kiitos Jeesus siitä, että tänä iltana, jos tiedon sanat osuu kohdalleen, niin anna jälleen kerran muistikuvien nousta esiin kohtaanne. Jeesuksen kanssa kohtaanne. Pyydä Jeesus siihen muistikuvaan mukaan. Pyydä Jeesus siihen tuomaan turva sinulle juuri nyt. Ja tulet huomaamaan, että sä pääset vapaaksi.
Sä voit saada uuden muistikuvan. Jeesus lupaa meille ilmestyskirjassa pyyhkiä pois kaikki meidän kyyneleemme. Hän lupaa sinulle sen. Hän lupaa pyyhkiä pois sinun kyyneleesi. Täällä on henkilö, joka on naispuolinen henkilö. Sulla on aikamoista riitaa sisarsi kanssa. Sulla on aikamoista riitaa, tappelua. Autuaita ovat rauhantekijät, sillä he pitää Jumalan lapseksi kutsuttavan. Tämä on Jumalan sana sinulle. Autuaita ovat rauhantekijät. Rauhantekijät. Sinä olet rauhantekijäksi kutsuttu. Älä odota sitä, että toinen tulee ja pyytää sinulta anteeksi. Älä odota. Sinä olet rauhantekijä. Sinut on kutsuttu rauhantekijäksi. Sinut on kutsuttu olemaan niin siunattu sisältä päin, että sinulla on niin paljon sitä rakkautta, että sinä voit tehdä rauhaa myös itsesi ulkopuolelle. Ja jos sitä ei ole, niin pyydä, että Jumala siunaa sinun sisimpääsi niin suurella rauhalla ja ilolla ja rakkaudella, että sinä vain yksinkertaisesti muutut antajaksi, etkä enää ole sellainen, joka itsekkäästi haluaa minä. Kiitos Jeesus siitä, että tulet kohtaamaan omiesi juuri nyt. Anna Herra omiesi kokea syvää rauhaa. Tuo rauhaa rauhattomuuteen. Tuo Herra rauhaa. Anna omiesi kokea tässä hetkessä, että sä haluat täyttää meidät sillä yliluonnollisella rauhalla. Täällä on nyt muutama, mä näen hengessä, että Jumalan rauha pyrkii työntämään sitä levottomuutta esiin sinun tietoisuutesi. Sitä levottomuutta, mikä sinulla on. Jumalan rauha ja rakkaus pyrkii puskemaan esiin sinun alitajunnastasi, mutta siellä on levottomuutta ja käsittelemättömiä asioita välissä. Täällä on henkilö, joka on katkera omalle miehelle. Sä oot katkera omalle miehelle sen tähden siitä, mitä hän on sanonut silloin vuosia sitten. Jotakin oikein pahaa. Jotenkin Herra haluaa sanoa, että anna anteeksi nyt. Jos annat anteeksi, niin sä voit ottaa vastaan anteeksi antoa Jumalalta. Koska jos me emme anna anteeksi, niin me lukitsemme Jumalan armo ja anteeksi antamuksen. Kiitos Jeesus siitä, että sinä annat sen voiman, sinä annat sen mielenlaadun, että me voimme antaa anteeksi. Ystävä, se on jo sinulla. Raamattu sanoo, että meillä on Kristuksen mieli. Meillä on se jo. Halleluja. Kiitos Herra siitä, että sä haluat vielä parantaa joitakin henkilöitä täällä tänä iltana. Sinä pyydän Jeesuksen nimessä, kiitos Herra, että teet jotakin ihmeellistä ja otat pois särkyjä ja kipuja juuri nyt. Ota Herra pois särkyjä ja kipuja, jonkun refluksitautiin. Anna Herra oikein todella sinne vatsan yläporttiin, niin anna Herra siihen tällä hetkellä muutos. Tee Herra sellainen muutos tällä hetkellä Jeesuksen nimessä. Kiitos Jeesus. Jos tiedonsanat osuu kohdalla, niin heti kiitä Jumalaa. Kiitä. Kiitos on uskon teko. Kiitos on uskon teko. Sä uskot, että kyllä nyt mä paranen. Anna Jumalan hengen vaikuttaa siinä sitä uskoa tässä hetkessä. Kiitos Herra, että annat voitelun mennä jonkun korviin tällä hetkellä. Korviin. Onko tinnitusta tai jotain vastaavaa? Voitelun mennä korviin juuri nyt. Tehdä ihme sillä alueella Jeesuksen nimessä. Tehdä luova ihme jonkun nivelien kohdalla. Jonkun, jolla on oikein kuluneet nivelpinnat. Että rustakudos on oikein pahasti kulumaan. Tehdä luova ihme jonkun nivelien kohdalla juuri nyt. Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra, että annat sen uskon nyt. Sinulta sen uskon, että voi parantua tällä tänä iltana. Anna meidän oikein ottaa vastaan se usko. Ja kaikki epäusko väisty Jeesuksen nimessä. Tulkoon se usko, jonka Jeesus vaikuttaa meidän yllemme. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Vielä tulee jonkun miehen eturauhanen. Sulla on eturauhastulehdus, sulla on eturauhas kasvanut, turvonnut, sulla on aika paljon virtsaamisvaikeuksia. Jeesuksen nimessä tässä hetkessä terveeksi tekevä voima sinun eturauhaseesi nyt ja kutistukoon se normaaliin kokoonsa Jeesuksen nimessä. Tapahtukoon ihme sinun kohdallasi. Kiitos Jeesus. Halleluja. Halleluja.
jossakin. Jos joku saa jonkun profetaalisen kuvan, jos on, tai olet saanut jonkun profetaalisen sanoman, jonkun raamatun jakeen, niin mä uskon, että se on mahdollisuus, että sä voit tuoda sen esiin. Jos sä koetat, Jumala on sanonut sulle jonkun sanan. Se voi olla yksi sana, se voi olla lause, se voi olla raamatun jae, se voi olla vaikutelma. Uskalla astua kynnyksen yli. Uskalla hypätä siihen profetaaliseen virtaan, koska Raamattu sanoo näin. Tavoitelkaa rakkautta ja pyrkikää saamaan hengellisiä lahjoja, mutta varsinkin profetoimisen lahjaa. Varsinkin. Miksi? Koska profetaalisuus on rakkauden esiin tuomista puhumalla. Profetaalisuus on Jumalan rakkauden esiin tuomista puhumalla. Ja sen takia Jumala haluaa, että sinulla olisi profetian lahja. Se on Jeesuksen todistus.